No joo, nyt mä ajattelin, että kuvataan lyhyt dokumenttivideo siitä, minkälaiset rautakikkareet se vaatii, että saa siirrettyä 0,5-sarjalaisen etukuormaajan tuommoisen isoronkkaisen nelisylinteriseen Valtra, joka on siis uudistettu painos, modernisoitu versio 0,5-sarjan Valmetista. Tämä kyseinen yksilö on 2001 vuoden facelift-versio. Ja kuormaaja on peräisin 05-sarjan Power Plus-versiosta 75, joka on vuosimallia 89. Ja ei siinä mitään, kuvataanpa vähän ympäriä. Sitten näytetään ne rautakikkaret tuolla rattori alla, mikä se vaati tuonne. Vain lisäksi tuonne kiinnittyäkseen taka-akseli uudella tyylillä. Ja siinä sitä ollaan. Elikkä täällä nyt on tietenkin sovittu, että mä oon ollut tämä kuormaaja aika kovalla käytöllä, niin mä oon tuonne nyt joutunut, sillä on puikkomies edellinen, hitsannut vähän pääskysen pesää siihen, ja mä nyt mikillä on nämä kummaltakin puolta nämä runkosovitteet nyt joutunut nämä etupätkät korjaushitsaahan. Sitten on puuttunut tuo niin sanottu ohennus tuolle kolmiotuelle tätä ylempää alun perin. Ja siinä on tullut sitä jännityspoikkeama ja se on sitä pikkuhiljaa väsyttänyt sen poikki läpi asti. Tämä tuo ei ollut ihan tuo ojan puoli, mutta tämä tien puoli on mennyt läpi asti, ja tosiaan molemmin puolin se nyt on irtallaan hiksattu. Siinä on ollut RHS-palakkia tukena, että se ei kovin vetelissä veerailulla, syvällä veerailulla täytä hiksattu. Ja nyt mennään tähän hienouteen, että täällä ei ole miten nämä runkosuviten sitten kiinnittyy rattoriin, niin tosiaan nämä tänne eturunkoon moottoriöljypohjaan tulevat kiinnikkeet, niin ne on ihan passaa suoraan näin Metsonkin ja tankin kohdalla. Sama molemmin puolin. Sinne vaan pultitsuja ottaa reikiä. Ja täällä ei ole mitään onkkelmia täällä. Tämä menee tämä runkosuvite taakse yhtä lailla ok. Ja kuormaaja sijaitsee tässä raktorin keulalla aivan järkevästi. Tuonne saa vielä tuosta oikealta akun pois. Ja aisessa tuossa on yhtään ylettävyyttä niin kuin ennenkin. Että ainoastaan konepeltille tarvii nuo konepeli-irrotus, nuo takimmaiset käänsien läpää, niin ne täytyy rässätä tuolle vinohon, niin tässä saa konepetit vielä pois ja takaisin paikalle tästä metsästä. Mutta mitään muuta kuumempaa muutosta tämä ei tämä etupää vaadi. Ja sitten menemme ryönäämään traktorin alle. Ai että ihanaa. Ja siellä näemme, tämä tässä on vakiota 0,5-sarjaa. Runkoaisaus on, se menee ihan tuohon isoronkkaisen viereen asti täällä näin. Ja sitten tuossa on tuommoinen levypala, joka mä sitä teen. Ja ne menee tuonne ronkan alle. Missä tulee tuo sivurajoittaja kanssa tuonne ronkan alle, niin tämän mä matkein naapurissa on 6-litrinen hitekki, ja kuinka se oli kiinnitetty tämä tänne ronkaalle tuolla tavalla. Itse sävelsin tämän designin tälle palaselle helpoimmalle miten on. Se tosiaan 0,5-sarjalaisessa se kiinnittyy tänne ronkan niin kuin mahdollisimman juureen kiinni tuohon väliin noin, että se mahdollisimman vähän vänkäisi tätä
ronkkaa tätä ulompaa, että sekä sen ohutronkkaisen rakenteen päälle, mutta täällä on keskittynä se uudemmissa isoronkkaisissa raktoreissa on keskitetty tämä kiinnitys tänne vähän leviämälle, mihin tulee sivurajoittaja kiinni. Se vaatii se tälle vanhemman mallin 05-erilaisen, tai kato, jos on metsässä ollut etukuormaa ja ennen facelift-versiota pikkuronkkaisessa, eli vuoteen 00 asti, niin se vaatii sitten facelift-versiota tehdään tämmönen niin kuin levennyspalaa tälle ronkan kiinnitykselle. Ja vastaava näkyy tuolla sitten ojan puolella. Hyvin yksinkertainen lopussa. Mä en hoksannut aikaisemmin, että se menneekin näin vähällä, niin olisi tullut jo tuossa aikaisemmin asennettua tämä etukuorma suvitet, kun olisi hoksata, niin mä voin riippua tässä traktorin rinnalla sitten sillä aikaa, kun tekee näitä takasuvitteita, mutta koska traktori oli menossa koko ajan, sä kesällä nyt sitten, kun ei ollut yksi traktori käytössä, niin niitä ei vihtinyt pistää, kun mä suvitteet kuitenkin painaa jonnin verta, niin näitä tankin kylissä olevia kiinnityspisteitä ei vihtinyt sitten ruveta rasittamaan, kun maantilla joutuu ajamaan, että ei tiedä, mutta miten kerkiä tähän nuo takasuvit, että tulisiko itse kovin monimutkaiset, mutta ne tosiaan niin ne oli tosi yksinkertaiset. Se tuommoiset kappaleet vaan kun tekee, niin saa pulttaa kiinni sitten nämä runkosuvitteet. No, sitten tietenkin nyt syksyn päällä varsinkin, nyt oli painetta päästä kovasti etukuormaan ja sen lastaushommiin, niin tämähän vaatii sen uudemmallisen venttilohkoasennuksen tämmönen metsolaan, että tuonne on hyvin huono laittaa tuohon vakiokohtaan sitä alkuperäistä kuormaajan ohjausventtiiliä, vaijeriohjausventtiiliä, että tuo rengas vei sen saman tien, kun on 2-8-3-8 rengastus, niin se vei sen heti mennessään ja sitten mulla kun oli edellisestä kääriäprojektista, mihin laitettiin uusia letkuja, niin jäi tuollaiset sopivat jatkot, niin mä tein semmoisen tempun vaan, että mulla on vielä tähän asentamatta siis se virallinen etukuormaajan käyttölohko. Että mä vaan tein jatkot tuosta 4 letkua, mitä mulla oli hyllyssä noita letkuja. Valaamita pätkiä jäänyt, niin kävin teet tähän niihin vaan puolen tuvan pikaliittimen lähdön toiseen päähän ja siitä vaan ja suvita pitkin menee he letkut taaksepäin raktorin ulkoisen työhydrauliikkaan ja mitä osa sen kummemmin välittämättä, niin siellä on kahdella ensimmäisellä hydraulilohkolla sitten etukuormaa ja ohjaus ollut nyt. Ja tuossa kun mahtuu lämpimään talliin sitten kun näitä muuta ulkohommia vielä fiksattu sesonkikone heitä pois, talavihuolto sun muuta niin tehty, niin sen jälkeen niin asentelen tuohon venttiiliin ja otan sitä oikeasti lähön tuolta traktorin hydraulipumpu tai siihen etukuorma ja venttiileistä sarjanipaista vasta tuonne renkaan taakse, missä nämä ulkoisen hydraulikan venttiilit. Ja sitten paluu tietenkin tänne tuohon vapaapaluuhun. Siihen tulee yksi muhuvilissä ja se on siinä. Ja tietenkin sehän tuon rauhansa miettiä, että asentaako sen kyllä mä oon tullut siihen tulokseen, että tuohon koetaulun kylkeen se tulee. Sitten se normaali ohjausvipu. Mutta sillä viisi. Ei ole pahaa, jos on 05-erilaista tiesaituukuormaa ja tämmönen
niin sanotusti kuitenkin tätä uutta mallia ja haluaa siirtää sen tämmöiseen facelifti-metsoon sen takia, että edellisessä raktorissa tuli vaihteistolle tunnit täyteen. Tai muuten vaan haluaa siirtää sen modernimpaan raktoriin, niin. Pienet palikat tekee sinne sovitteiden päähän ja pulttaa kiinni ja eikä mennä oksin.